Hei Lola, käyppäs konttausasentoa tälläin, niin me saadaan tehtyä hyvin selkälihaksia. Tuut sä vähän Denise tänne. Noin, siinä olisi hyvä paikka sulle. Ja sitten kädet laitetaan maahan. Teekö se samalla tavalla kuin äiti? Noin. Konttausasento ja hyvä kannatus sieltä vatsalihaksista jo nyt. Ja tästä ojennetaan. Mistä vatsalihaksista? Ne on siellä kuule Lola, vaikka se maha löytyy nyt. Eli siellä ne vatsalihakset kannattelee kohtua. Nyt vastakkainen käsi ja jalka nostetaan ylös ja laske alas. Joo, ja toinen puoli. Ja enemmän venyt pituutta, kun koitat niitä sinne taivaita kohti tavoitella. Noin just venytä. Hyvä. Ei huono. Joo, ja hoidetaan sitä selkää, että jaksaa ryhti pysyä hyvänä. Noin. Ja riittää. Noin. Taputella kädet hei puhkaaksi. Tuliko sullakin likaa käsiin? Enpä tiiä. Tuli. No. Katos, taas menee iso laiva. Jos tehdään vaan. Kato,